No moikka kaikki ihanat Savateklubin mussukat. Mä oon Tero ja mä ohjaan teille ihan kohtapuolin kardiot. Ei muuta kuin hymyä poskee. Toivottavasti sulla on tarpeeksi tilaa siinä ympärillä. Sulla on hyvä fiilis, kunnon vehkeet siinä taas päällä. Sivulle voi laittaa valmiiksi vaikka joku pyyhkeen ja vähän juotavaa. Ja mikä tärkeintä tietysti, että myös laittakaa hyvää musiikki juuri sellaisesta tällä kertaa, mistä oikein tänään haluat kuunnella ja saat energiaa, ei muuta kuin taustalle soimaan. Me tullaan vetämään tää sun kanssa, 30 minuuttia on siis tiedossa. Mä vedän sellaisella struktuurilla, että meillä on aina yksi kierros, mikä koostuu kolmesta osasta. Ensimmäinen osa enemmänkin lajitekninen osuus, me tehdään sitä 30 sekuntia, seuraava. Toka osuus siinä on sitten tämmöinen lihaskuntoa vaativa. Ja sitten kolmas tulee olemaan, mikä myös 30 sekuntia, on semmoista kevyettä liikettä. Ja muistutuksena vielä ennen kuin lähdetään, älkää repikö itseänne. Eli kardiossa on tosi tärkeää vaan, että tasaisesti teette alusta loppuun asti. Ja muistakaa, hymyä poskee. Ja sitten aloitetaan, hei, lämmittelyllä. Ihan vaan siitä, kuorittaa selkärää, että sulla on vähän siinä tilaa. Ja ihan vaan mahdollisimman rentona. Kevittävää ravistelua siinä. Voit myös siitä keksiä jotain omia liikkeitä. Mä näytän tässä muutaman minuutin, että saadaan pikkasen lämpöä ja vetreitä sinne kehoon. Eli ihan vaan pompit siinä. Olkapäät on ihan rentona. Kädet roikkuu. Hyvä. Vielä vähän. Noin, otetaan vaan sivuttaa suuntaista liikettä. Rentoa. Voi ottaa pienellä lyönneillä, jos haluatte mukaan. Noin, eteen taakse. Sivuttaa näyttää tällaiselta. Hyvä, ja kokeillaan tuoda jalat vielä ristiin. Ja taas pompitaan. Tuodaan kädet tänne sivulle. Nostetaan yhtä polvea. Muistakaa hengittää. Vaihdetaan toinen jalka ylös. Hyvä. Ja vielä vähän ravistellaan. Ja jalat rupeaa hiihtää. Joko savulla tai ilman. Voi myös ottaa lyönnit. Ja vielä haaraperusyt. Hyvä. Ja vielä paikallinen. Tikkaa. Hyvä. Pari kertaa happea. Ja tuodaan kroppaa vaan alas. Raistellaan päätä. Käsiä yläselkää. Ja rullata ylös. Muutamat ravistelut. Ja taivutetaan vielä jalkaa. Etureisi. Ravistelu. Ja vielä toinen. Noin. Hyvä. Sitten lähtee. Nyt alkaa varsinaisesti tämä kardio-osuus. Kestää noin 30 minuuttia. Jokainen tämmöinen erä tai rundi kestää 3 minuuttia. Niitä on 10 kappaletta. Eli ihan lyhkäiselläkin matikalla siitä tulee yhteensä 30 minuuttia. Yes, ollaanko siellä valmiina? Hyvä. Ja ei muuta kuin ruvetaan hommiin. Ensimmäinen asia, mitä me lähdetään, tässä on etu, taka, suora. Kohta ruvetaan tekemään. Mä näytän non-stop, jonaan koko ajan. 30 sekuntia. Seuraava tulee olemaan sumo kyykky, selkä suorana, täältä näin ylös. Pumppaatte. Hyvä. Ja se kolmas tulee olemaan kick out. Eli ihan vaan tällainen. Tuotte ja ravistelette vaan jatkaa. Näin. Täällä mennään. Ja 2 rundia. Valmiina. 3, 2, 1. Ja lähtee. Musta hengittää.
tehdään jo paikallaan taas pientä liikettä. 10 jäljellä. 5. Vai. Hyvä! Sitten oli sumukyykyt. Voi ottaa myös kädet mukaan, jos haluaa. Tai vaikka vielä pienellä ponnistuksella. Selkä suorassa. Ei ole kiirettä. 10. Vai. Hyvä. Siitä tulee ne kick-out ravistelut. Kädet voi olla siellä levossa. Tai voitte vähän ravistaa. Rentori. Vähän semmoinen palauttava hyvä fiilis. Musta hengittää. Aiku tekee hyvää. 5 sekkaa. Ja sit tulee vielä uudestaan sama rundi alusta. Vai? Ja ei tuu takaa suoraan. Tasasta vauhti. Hyvin poskessa. Kymmenet. Vai. Ja sumokyyt. Selkä suorassa. Paikka. Ja kevyt. Kika. Ja aina voi tehdä omia variaatioita, jos haluat. Näin. Ottaa pikkuhiljaa ensimmäinen ole siinä. 10. Vai. Loistava. Seuraavaksi me lähtee sivuväistön kautta ja vastalyönti. Sivuväistö toiselle puolelle ja vastalyönti. Aina väistön kautta lyönti. Väistön kautta lyönti. Tätä 30 sekuntia. Seuraava tulee mittarimahto. Täältä vaan. Käsin alas asti. Tullaan sieltä ylös. Tota nosto. Taas 30 sekuntia. Ja kolmas. Helppo. Paikallaan juoksu. Valmiina. 3, 2, 1. Ja lähti. Väistö. Lyöti. Väistö. Lyöti. Väistö. Lyöti. Väistö. Lyöti. Ja muistakaa, ei ole kiirettä. Muista hengittää. 5. Vai. Hyvä. Mittari maaton. Jalat pysyy maassa. Kädet lähtee. Yes. Kymmenen. Paikka. Hyvä. Ja paikalla juoksu. Tikkaa tikkaa. Tekee hyvää. Kymmenen.
Rahosu. 10. Paikka. Hyvä. Ja taas mittarimatto. Rauhasti koko ajan varulla. Kymmenet. Yes, jatkaa vaan. Vaikka. Näin. Ja vielä viimeiseksi tuli mikä? Juoksu. Pah, pah. Kymmenet. Rough like an ninja, sting like a bee. Bam, bam, bam. Haitto. No niin, ding ding. Ollaan jo kolmosessa. Eli me aloitetaan siitä, että meillä on eka 30 sekuntia lähiottelu, eli tiukka nippu. Tämä on kuitenkaan liikaa puristettu. Eli sieltä lähiottelu tilanteesta haetaan koukkuja ja uppareita. Seuraava on lamppu. Kaikille pitäisi olla tuttu, voitte pitää näin, tai tulla kyynärvänään, tai voitte vaihtaa. Pidätte huolen, että siellä on hyvä kore koko ajan. Ja sitten meillä on vielä haara perus hytty. Ja taas 30 sekuntia. Valmiina. 3, 2, 1. Ja lähti. Tiukka nippu. Lähiottelu vai etäisyys. Tämä vaistakki siellä. Moi. Koko ajan vähän säteilee. Hyvää teidän. 10. Paikka. Hyvä. Lankku. Voitte siis pitää. Silloin se on staattinen. Jos haluat vähän dynaamisemman. Tulte alas, tulte ylös. Kymmenen. Vaihto. Ja sitten haara pirusyt. Tyyli vapaa. Me tehdään omia kombinaatioita
Mutta niin, ensimmäinen on vain yksi tekniikka, sen jälkeen kaksi tai tekniikkaa ja vielä kolme tekniikkaa kombinaatio. Eli esimerkiksi yksi pieni liike, yksi, kaksi, taas vähän liikettä, yksi, kaksi, kolme. Ja taas mennä ykköseen, kakkonen, kolme. Ja potkutekniikat saa myös ottaa messiin. Sitten meillä on seuraava frogeri, tai jotkut kutsuu climberiksi. Eli tää tuodaan jompikumpi jalka tähän sivuun. Ja pienestä ponnistuksesta tuodaan aina toinen niistä jalkaisessa eteen. Ja sitten meillä on vielä kolmas on ihan vaan polvien nosto. Hyvä! Valmiina. 3, 2, 1. Mä olin ne kombot. 1. Saat itse päättää. Tekniikat ja tahdit. Pys, pys. Siinä oli 2. Seuraavaksi mulla tulee 3. Bam, bam, bam. Ja taas 1, 2 ja 3. Pys. Pys. Pys, pys. Pys, pys. Pys. Hyvä. Seuraavaksi meillä on ne frogeet. Ja lähtee. Oma tahtiin. Voi tehdä pienen jouston aina siinä välissä. Kymmenen. Hyvä. Ja polvien nosto. Selkä suoras. Voitte myös tuoda kyynärpäätä mukaan. Kutsun tätä Jane Fondaksi. Hyvä. Vielä uudestaan. Kombot. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1. 5 sekkaa. Mennään frogeriin. Ja lähtee. 10. Muista hengittää. Hymyä koskee. Lisäkka. Vai? Hyvä. Ei muuta kuin jatketaan taas sitten seuraavaan rundiin. Tässä on 3 settiä tulossa. Ensimmäinen on, lähdetään vaikka vasemmalta puolelta, joku lyönti, tai se voi olla joku potku, mutta seuraavaksi pitää tulla keskilinjaa. Taas lyönti tai potku, ja sitten tullaan sinne vasemmalle puolelle, lyönti tai potku. Ja aina keskilinjan kautta vasemmalle, oikealle, vasemmalle ja oikealle. Näin, sitä tehdään non-stoppina. Seuraava sitten on, seuraava 30 sekuntia, L-vatset. Eli täältä vaan jalat suorassa, pudotetaan, ei alasasti, ja nostetaan ylös. Pudotetaan hallitusti ja nostetaan ylös. Ja kolmantena on vielä sitten ristiinlyönti. Eli on vastakkainen käsi, vastakkainen jalka. Näin ne teet. Hyvä.
valmiina siellä. Pistäkää vaikka vähän musaa kovemmalle. Näin! 3, 2, 1, jälä! Rauhallisesti. Ei oo kiire. Se rulla kuin itsestään loppua kohti. Eli meidän kutosrundi. Taas on 3 settiä. Ensimmäinen, ihan vapaata varjonyrkkeilyä, käsi, jalkatekniikat käytössä. Mutta mä huudan välillä, hei! Silloin aina vaaditte vaan sen toisen puolen siihen eteen. Jatkatte varjonyrkkeilyä aina merkistä, hei! Vaihtuu vaan toinen kylki. Hyvä! Sen jälkeen meillä on rotaation punnerus, eli normaalit punnerukset. Mutta sillä vielä lisukkeella, että kun tullaan ylös, käännetään kunnolla sitä katsetta ja kättä sinne yläviistoon. Hopp, polvet saa olla myös maassa, jos haluaa vähän kevettä. Sitten meillä on toisenlainen rotaatio, tehdään pystyssä, kädet on täällä sivulla ja ei muuta kuin lantiosta alaspäin, lähdetään tekemään twistausta. Hyvä, täällä taas mennään. Messissä, 3, 2, 1 ja lähtee. Vapaalta varjonyrkkeilyä merkistä vaihdetaan se toinen kylki eteen. Hei! Hyvä! Hei! Just noin.
Vaihto. Hyvä! Hienosti meni. Seuraavaksi meillä on tässä rotaatiopunnerus. Mennään alas. Ja ei muuta kuin back. Oma tahtiin. Kunnolla puristamme. Ei ole kiirettä. Enemmän laatua kuin mä. 10. Vaihto. Hyvä. Nostan ylös. Kädet tuli sivulle. Ja lähdetään twistaa sen. Mä alasta alas. Hyvä, hyvä. Kevyesti vatkataan. Kädet pysyy. Selkä suoraksi. Pientä liikettä. Voi tuntua vähän olkapäässä. Vaikka ei käsipainoja. 10. Hyvä, hyvä. Jalla jaksaa, mene. Vaihto. Loistavaa. Ja taas uudestaan. Niin varo nyrkkeily. Valmiina. Ja lähti. Ja toinen. Hyvä. Liikutta siinä sen, minkä pystytte. Hienosti. Kymmenen. Vaihto. Hyvä. Taas mennään sinne punnerusasentoon. Vaikka näyttäin. Ja lähtee. Adami. Kunnon käännöt. Kädet sinne sivulle ja lähtee matkaan. Saman tien heitetään 7 peliin. Eli meillä on taas vapaasti freestylina käytötekniikoita läpi, mutta aina eri korkeus. Ei tule kahta tekniikkaa samalle korkeudelle. Eli jos laitetaan vaikka sinne leukkaa, seuraava pitää tulla sinne vatsaan tai kylkeen, tai sitten jos on jalat, niin maalinja. Eli koko ajan vaihdettavaa korkeutta. Sitten meillä on vatsat vähän eri tavalla laajemmin, eli hierotaan polvia. Kuulostaa helpolta, mutta tämä on loppuksi aika paha liike. Eli käydät siihen polven päälle, nostatte sieltä kroppaa. Eli koko keho ja vatsa rutisee kunnolla. Hieno! Ja sitten meillä on vielä semmoinen, mä kutsutaan tonttutanssiksi. Ei ole ihan sesonki vielä, mutta tässä se alkaa. Eli vastakkainen käsi aina täältä edestä. Eli helppo on tässä, jos haluatte, niin voitte tuoda myös täältä takaa. Eli ristiin edestä, ristiin täältä takaa. Kohta näette vielä tarkemmin. Alright! Eli nämä kolme settiä on taas tulossa ja 2 rundia vedetään. Valmiina. Ensimmäinen oli varjonyrkkeilyn peri korkeuksille. 3, 2, 1 ja lähtee. Push.
10. Plus. Plus. Plus, plus. Vaihto. Hyvä. Sitten meillä oli vatsat. Niin, että hierotaan niitä polkia. Tänne. Ei muuta kuin ruvetaan runtaa. Eli vielä vaan kertauksena. Eteen, ristiin, takaa, pisti. Eteen, ristiin, takaa, pisti. Näin me tehdään. Yritäkää pysyä mukana. Ja lähtee. Muistaa hengittää hymyllä. Tekee hyvää myös muuten niskalihaksi. Kymmenet. Vai? Yes. Ja sit taas tunttulakki päälle. Eli lähti sillä kerveellä läpsyttelyllä. Mene, mene. Kello käy. Ja vai. Hyvä. Loistavaa! Tästä loppuun asti. Seuraava rundi. Käytetään annostaa etukättä ja takajalkaa. Eli vastakkainen raaja. Nämä toiset, ne on vähän niin kuin varikolla. Suoja on kyllä mukana, kun niillä varsinaisesti ei ikään tekniikoita. Eli vapaasti lyötte ja potkivat, potkitte, mutta annostaa siihen takajalkaan. Seuraavaan sitten selät. Mennään tänne näin, napakunnolla sinne alas. Voitte tehdä joko vastakkainen käsi, vastakkainen jalka tai Superman. Ne kaikki heiluus. Hyvä. Ja sitten meillä on vielä tähtihypyt. Mutta ne tehdään tosi rauhallisesti ja kontrolloidusti. Eli tästä asennosta pienellä ponnistuksella kaikki rajat ilmaa. Jäädään tänne hetkeksi. Ja ponnistutaan suurista. Muistakaa, että emme teho treenin puolella. Ei riitä liikaa. Alright! Valmiina. 3, 2, 1. Etukäsi. Koko ajan käytätte sitä. Tai ja sitä takajalkaa. Ja yhdistetään. Ei ole kiirettä.
Vaihto. Hyvä! Sitten meillä oli selät. Valmiina. Ja lähti. Joko vastakkainen käsi, vastakkainen jalka. Kontrolloitu, hyvä. Nosto. Voi vaikka pitää vähän aikaa. Tai jos haluu kaikki rajat. Ja Superman. Ja Womania. 10. Vai. Hyvä. Ja sitten tuli vielä tähtihypyt. Eli lähtö asentoon valmiina. Ja voitte tehdä omaa tahtiin tai sitten mun mukana. Valmiina. Ja lähtö. Hep. Lisää. Nyt me vaihdetaan nämä raajat. Eli äsken oli etukäsi takajalka. Pistetäänkin toistepäin. Takakäsi ja etujalka. Eli on taas vastakkainen raaja. Takakäsi, etujalka. Sitten on sivuluistelu. Sivuttain pienestä liikkeestä. Täältä vaan. Näin. Voi myös tehdä kevennettynä slalomina, eli tasajalka hyppely sivuttain. Ja sitten meillä on vielä vaakarotaatio. Täältä vaan tuora yläkroppa. Kädet vaakatasossa. Kunnolla taas, ihan kuin tuntuu koko siinä selkärangassa. Rento hyvä fiilis. Alright! Valmiina. Eli takakäsi, etujalka. 3, 2, 1. Ja lähti. Pienestä liikkeestä. Kymmenet.
Hannes ottaa kädet mukaan. 10. Vai. Hyvä. Ja vaakarota. Ja lähtee. Kantapalo vähän pikkasen irrota sieltä lattiasta. Saatte vielä enemmän siihen. Kehorokat. Ei ole kiirettä. Arjevi keho. Hengitystä mukaan. Taas mennään uudestaan. Eli takakäsi, etujalka. Valmiina? Täällä. Sivuluistelu. Aamina. Ja lähtee. Ja käserkä suoras. Hyvin menee. Ottaa kädet mukaan. 10. Hyvä. Ja vielä tuli vaakarot. Ja lähti. Suoritusta. Ensimmäinen on taas vedetään freestylina, mutta tuplana. Eli kaikki mitä teette, tulee kaksi samaa tekniikkaa. Te voitte toki, jos on vaikka takasuora, voitte vaihtaa sitä korkeutta. Mutta mikä tahansa on se lyönti tai potku, niin kaksi kappaletta, eli tuplana aina vedetään. Sitten meillä on seuraava kylkipito. Eli mennään sivuttain. Voitte olla vaan tässä näin, jos haluatte vähän enemmän siihen, niin nostatte sieltä vaikka pikkasen jalkaa. Ja tehdään vaikka sovitaan vaikka, että 15 sekunnin kuluttua me vaihdetaan se toinen puoli, että ihan vaikka rauhassa. Ja viimeinen on sitten liikkuminen otteluasennossa. Ja nyt pysyy vaan kädet leuassa, ei lyödä eikä potkita. Eli ihan vaan kulvatonta hauskaa, kun tulee vaan liikuta. Loistavaa, täällä me mennään vielä 3 minuuttia. Tuo minuut enää jäljellä. Valmiina. Ja lähtee. Eli freestyle, mut tuplana. Hyvä, hyvä. Taas teette ne kaksi kappaletta. Pus, pus. Näin mennään. Hyvä. Kymmenes. Jep, ja kylkipito. 15 sekuntia pysytään, jos haluaa, niin voi nostaa jalka ja lähtee. Onko puolessa? Aire kylkeä. Ja vaihto. Viisi sekkaa. Voin myös pitää.
Vai. Hyvä. Ja viimeiseksi oli liikkuminen. Nyt lyö niitä potkut pois. Ja lähtee. Hyvä Nippu, koko ajan liikkuu. Pää liikkuu. Vähän haetaan siellä eri kulmia. Vähän väistetään sivulle. Mennään eteen taakse. Voi toki vaihtaa puolta. Väistellään koko ajan. Miakkaan haette sieltä paikkoja. Kymmenet. Hyvä, just noin. Vaihto. Hyvä. Ja viimeisen kerran edetään. Eli meillä oli freestyle tuplat. Ja lähtee. Jatkoa teille kaikille. Kiitoksia. Salut. Au revoir. Näin tarkoista. Yes, moi.